Päivää. Mä sain fanipostia. Aukasin jo kirjeen. Fanipostia. Seinäkalenteri. Komian kalenteri. Täällä on taskukki. Plakkarit. Kalenterissa on plakkarit. On 12 kuukautta. Tänne se on vielä muistiinpano ja romaanin kirjoittaa tänne. Se on vielä romaanin kirjoittaa tänne. Täällä on, se oli korttikin sitten ja tässä lukee, että saa lukea. Hieno kortti. Emäntä polkee polkupyöreen, minkä on takapyörän tilalle laitettu sirkelinterä. Sirkelinterä laitettu takapyörän tilalle. Noin. Päivää. Olen nyt täällä. Näillä sanoilla tiedän, että olen kyyrissä. Laavulla on mukava ja myös matkalla Pomarkkuun kaffeelle. Teet niin hyviä videoita, että aina tulee hyvää mieli. Sä oot nyt jo ensi vuoden kalenterin. Ei sitä tiedä, ne voi loppua kesken. Hyvää syksyä sinulle ja jatkat samaan malliin. Tupettaja Lasselle. Terveisin seuraaja Etelä-Pohjanmaa. Tämmönen posti. Näkyykö? Millaisen laittaa? No. Vaikea käännellä, kun tuo, tää on niinku takaperi. Asiat hoituu niinku takaperi. Kameralla, kännykällä. Joo, että semmoista. Kiitoksia sinne Etelä-Pohjanmaa. Eikö mikä se oli? Oliko se Etelä-Pohjanmaa? Kyllä on hyvä muisti. Joo, oli se Etelä-Pohjanmaa. Terveisiä Etelä-Pohjanmaalle ja kiitos kalenterista. Moikka!